Sanoin poikaystävälleni, että tuota et kyllä ole laittamassa mun sisälle. Minä poikaystäväni kanssa, kummatkin 21-vuotiaita. Olemme olleet parisuhteessa nyt 3 kuukautta ja se on ollut mahtava kokemus tähän mennessä. Vaikka emme ole harrastaneet vielä esiaviollista syntiä, meillä oli läheltä piti tilanne pari päivää sitten hänen autossa. Olemme poikaystäväni kanssa puhuneet asiasta ja kysyin nätisti häneltä voisimmeko käydä sukupuolitautitesteissä, koska poikaystävälläni on ollut aikaisempia kumppaneita. Onnekseni hän oli täysin ymmärtäväinen ja vakuutti, ettei kannata pitää kiirettä. Hän suostui testattavaksi. Häntä kuitenkin mietitytti, miksi myös minä halusin käydä testeissä, vaikka minulla ei ole ollut aikaisempia kumppaneita. Selitin, että se antaa myös sinulle mielenrauhan asiasta, että olen puhdas. Hänestä testaus ei kuitenkaan ollut tarpeellinen. Päätimme keskustelun siihen. Testitulosten saamisen jälkeen poikaystäväni otti asian taas puheeksi ja kertoi olevansa helpottunut, ettei painostanut minua ensimmäiseen kertaan liian aikaisin, kun olimme muutamaa päivää aikaisemmin autossa. Olin poikaystäväni kanssa samaa mieltä, sillä eihän meitä oltu testattu, eikä meillä ollut edes kortsua mukana. Poikaystäväni oli yllättynyt vastauksestani ja luulen, että hän oletti, että hän saa ajella paljalla, jos testitulokset näyttävät negatiivista. Kerroin hänelle kuitenkin riskistä tulla raskaaksi ja että en halua olla yhdynnässä ilman kumia. Poikaystäväni jätti minut.